5 erilaista olutta. Ja aloitellaan tämä virallinen Jaska Vaalealakerilla osa 6. Tämä oli Kalahari idea. Valitan nämä, niin annetaan herralle puheenvuoro. Ole hyvä. Joo. Kaikkihan me tunnemme Hurriganesin. Ja sitten ehkä joku on kuullut näistä muutamista muista pienistä maailmalla pörräävistä yhtyeistä. Ja nyt olisi tarkoitus katsoa, että miten Remu, suomalainen rockikukko, pystyy haastamaan juomana nämä muut. Musiikillisesti se on aivan selvä, että varmasti niin Hurriganes on siinä samassa kategoriassa kuin joku Motorhead tai mikä tahansa Kissi tai joku tämmöinen, mistä lie kyläkapakosta nuo bändit lähtenytkin. Mutta pannaan Remu kehiin ja siitä se lähtee. No niin, katsotaan mikä on.